iso PvP ja tänään pelaamme vähän Surreal Gamesia 2v2, koska tuolla yhdellä on legendi. Ja me pelataan Aarotsin, SMC PvP ja Beartseen, eli tämän tyypin kanssa. Siis, ja sit, sori, jos mä laitan teidän kanavien linkkiä deskin, koska mä en osaa. Mä oon tosi kaupoista kaikesta. Mä voin neuvossa. Okei, ehkä mä voin opetella tähän videoon. Mut joo. Mä laitan vaan MCOP PvP:n, koska se on mun tiimikaverini. Muiten mä en laita. Koska Aarot sille ei oo kanavaa. Ei. No niin, nyt lähti. Äsken mä voin... Kokosia Island. Me lähdetään sinne... Miestrend 2. Aarot. Joo, me mennään sinne laivoille. Sieltä saa. Joo, mennään sinne. Siellä on pysyvä lumauspöytä, niin... Joo, me mennään sinne sen jälkeen. Kyvi miokkoi 2 timanttia. Yes. Mä en saa tässä mapissa ikinä hyvää aloituskamaa. Ai anteeksi. Siis mä sain jotain puukirvestä ja irrottaa. Mene. Mitä helvettiä sä teet? Me mennään tänne, kato. Niin me vedetään silleen, että vastkahemmin saan tossa chest refill-ajassa. Saa alkaa tapella, eiks niin? Joo. Ehkä. Mikä ase sulla on? Mulla on kivimiokka. Onks sun tikkuja? Sanoiks sä master just tänne? Mulla on jotain. Pelkkää ruokaa. No hankit tikkuja. Hei, on kirves. Onks sun tikkuja? Hei, mulla on sulle kultakypärä. Onks sun tikkuja oikeesti? Anna mulle hattu. Mulla on kultakypärä. Ota tosta. Mulla on sulle ase, sä... hei. Hei, SMC on jo kullissa. Hei, mä oon täysin kullissa. Minne nää meni? Mm-hmm. Ota, mä oon tässä. Mä oon täällä. Mulla on sulle ase. Toive, että tää video ei lagaa. Se olisi niinku se mun toive. Tässä on ase. Toive. Aa, sulla on jo. Onks sul, anna tikku, mennään etsiä tikku. Onks sul venettä? Ei. Miks sä kultahousut? Ja kulta chestplate. Ai minä. Master. Joo, voisin mä ottaa. Jes, mä löysin tikku, mistä on työpöytä? Ai täällä, jes. Nyt mä Master. Mulla on kyllä sen chestplate itellä. Master, mulla on timanttimiokka. Oi. Käytä noita kamoja. Oikeesti. Oh. Tää git. Ai, se on mun timanttimiokka, et ota sitä. Meillä onkin tämmönen. Onks sulla kanaa mun? Me voitetaan. Onks sulla mitään armoria? Mut se, hei. Otan ei oo vaan tällä sitä. Master. Joo, mut mä otan sen. Mitäs äsken kävi? Mä otan sen. Tyyppi vähän. No mä kombosin sut. Tyyppi juksutti. Miten niin? Mä en kusettanut sua yhtään. Me odottaa sua kanalla. Mulla jäi kuitenkin 2,5 HP vaan. Hei. Hashtagi näin kombosaa kanalla. Anna, onks sulla mulla... Hashtagi vain Minecraft-kana juttu. Tossa on tommonen. Vittu. Lopetaa mun kompoa. Paljon sulla jäi HP. Paljon sulla jäi HP. Sen mä menettänyt paljon. Mä menetin 2 HP yhteen. Jes. Tää aika päällä. Mä katson, et missä vaiheessa ne rajattu. Mulla on hieno skini vai mitä? Joo. Mitä tein? Sen varmaan huomaa. Hei Aarot, sä löysä löydät lumous. Pulloita ja niitä mä tarvin, että mä voin lumata timanttin jakaa. No voi perkele, vittu. Ihan leikitään Bravlerilla täällä yhdessä talossa. Okei. Okay. Ollaan Bravler-miehet. Otetaan nyt ihan tosissaan. Me ei. Ehkä. Me vaan leikitä. Vitsi, mä tarvin chestplatein. Ai mitä? Boom. Tossa on tollasta. Okei. Heti lopettaa. Lopettaa saman tien. Yes. Tää muuten eko supli, jos me jäädään tänne. Sä saat supliroppia mennä hakemaan. Mä otan. Jos mä löydän sen. Jos on tässä lähellä. Joo, se on. Aarots, me tarvitaan lumouspulloa, että me saadaan mulle lumottua tää timanttimiokka. Joo, mutta mä saatan tietää, missä supli on. Joo, se on täällä talolla. Täällä isolla, korkealla. Joo. Tuuks? Master. Häh? Master. En, mä tuun kohta. Mä otan eka tän jutun. Minä otan eka tämän minun. Aarots, mihin sä menit? Mä tuun spawnille. Okay. Oota, mä otan tätä samalla kamaa. Siinä on raja. Vitsi, mä haluun chestplatea. Ai! Käy Aarots, ota se! Hit, ei saa tapella. Voi vitsi, ei saa.
Mun lagaa liikaa. Mä en pystynyt. Et sä saanut sitä? En saanut mitään siellä. Hitto, onks sulla mulle kenkiä? Ai sulle. Anta, missä ne on? Mä oon myös päynnillä. Siis molemmilla on melkein iron fullit, paitsi tol toisella. Mutta toisella on timanttimiakka, toisella on melkein... Älä hakkaa! Sit mulla on joku vitsi kiviakse. Aarots, lopeta. Mulla on joku kiviakse. Sopuli meni jo. Ei, musta tuntuu, että me hävitään tää. Hei, se on 2.4. Se oli kahdessa. Muista. Ei kun hetkinen, mutta ei me saa tätä välttämättä hävitä tätä. Ei niin. Käyttekö se strength potu? Ei. Yes. Se räjähti. Hei Master, olisiko sulla mulle ruokaa? Mullahan on sitä, koska mä sain melkein pelkkää sitä. Okay. Itse asiassa mulla ei enää ole sitä. No niin, nyt se on tapella, hei. Hei, let's do this! Hei, Master, no? Tuossa on sulle toi kala. Ai kiitos. Sain yhden piffenkin. Hei, tuossa on piffe! Mä otin sen. Mitä hitto? Tuossa on piffe. Tässä piffe. Minun piffe. Okei, otetaan ne erikto tänne. Joo. Hei, ei, älä tee sitä. Master. Enkä. Et, koska mä heitän sun DMS vasta. Niin, sit mä saan käyttää mun Brawler-kikkiä. Niin. Ja jotain muutakin, mut. Oh my! Oh! Me ollaan vähän huonossa asemissa. Toisella on melkein iron fullit, toisella varmaan enchantattu timanttimiakka. Ei oo yhtään enchantattu. Ei oo oikeesti. Ei hitto. 2 seconds later. Sharpness 5 timanttimiakka, get wrecked noobs. Hula belau belai. Se saa molemmat. Hei, onks tuolla Aarot, onks sulla iron miakka? Se sai sen siitä suplista. Noniin, nyt master. Mä hakkaan masteri. Okei, okay, hakkaa mut. Mä hakkaan etsin. Hakkaa Aarotsin. Ai vitsi mun käsi. This is the easiest way to win the PvP match. Bitch, get out the way. Siri. Mitä? Toi. Mitä? Mä kuolin. Mulla on mun vanha. Ai, no siinä menee Aarotsi. Aarot, say goodbye! Master tyyppi joku häkkeri. Niin on. Sillä oli se strength. Atomin häksi. Mulla oli voikka kakkonen. No just, mä jo luulin, että sä oot häkkeri. Okei, mennään täältä pois. Mennään normaali survival gamesiin. Mutta okei, vedetäänkö tähän samaa video? Ei. Miksei? Mä vedän tähän samaa. Joo, mä katson, että kuin huonon laadun mä sain tällä kertaa aikaiseksi. Enääks pelaa Master Builders'i? Ei. Me vedetään toinen tätä vielä. Samoin tiimeillä. Ja valitse se mappi. Joo. Ei mitään Super Smash Mobsia. Taukova mappi. Joo, mä tuntis. Mitä mappi tää? Yes. Yes. Tässä mä muuten tiedän, mitä Timut se spleittii tästä Rent 2. Kittolainen. Tiedäks te? No niin, mä tulin takas. No niin, moro. Mä kuvaan tän kanssa, koska nyt mä sain mun OBS:n ehkä laadulle 720p. Oh, snap! Mä tein sen. En tiedäkö mitä. Tein sen! Mun videot on aina 720p 60fps. Et oppa hiljaa. Jaa. Ja mun FPS on tällä hetkellä 60. Auto tää peli. Mun FPS on tällä hetkellä 80. Katsotaan mitä tapahtuu, jos mä menen vaan veteen nurkkaan. Hei, tänne tuli homo. Annetaan se homman olla. Ei kun se on tyttö. Mitä? Tapat. Okasi Islands. Me mennään taas Strength 2. Hei, käykö se, että kumpikaan ei saa käyttää Strength 2? Käykö? Kumpikaan ei saa. Hei, nyt hiljaa siellä. Ei nyt puhuta kukaan siellä. Hei, lopettaa saman tien. Hei, mulla on yksi ehdotus. Käykö se, että kukaan meistä ei mene Strength 2? Ai hetkinen, tää onkin Riven kanssa. Me mennään keltaisille. Eikä mennä, kun me mennään punaisille. Me mennään punaisille. Aarots, mennään keltaisille. Joo. Aarots keltaisille. Ja muika on kaikille. Mikkeläinen on MCOP PvP. Pää kiinni etsämiseen. Me pelataan tänään MCOP PvP ja Aarotsin kanssa. Ja ton Fanta. Sä unohit mut. Kanssa. Eihän tää ku sellainen. Me pelataan 2v2 survival gamesia. Ei enää kahta, niin sä saanut kaikkea. Aarros. Haluat tosi tänne kamaa. Me ottaa alhaalta kaikki itse, sit mä menen ylhäältä. Käykö?
pelataan 2v2 Ural Gamesin. Meni sinne keltaisen lippujen taakse. Mä vedän tähän edelleen tähän samaa. Koska Fanta Matsolla on legendi. Äsken meillä oli niin kettä, koska mulla oli se Strength 2. No voitte niin, se, mä jo luulin suoraan tähän samaan. Fanta, onks sulla ase? Anna mulla shoutout heti. Ai mitä? Kaikki ei yksin mennä katsoa mun kanava. Ai, on mulla sulle ase. YouTube.com kautta MCPVP. YouTube.com kautta MCPVP. Ei sulla oo sitä. On, mut mä en edes muista sitä. Eiku sulla ei oo sitä, kato. Sulla on mun linkki, mut mä en muista sitä. Eiku sä et oo saanut vielä. On, mulle tuli sähköpostissa varmaan kuukausi sit semmonen. Ai niinku se raja on muuttunut. Tai sit se antaa vaan tietyille. Haluutsä chain housut muuten? Eikö mä haluu olla kuulis? Älä, ota chain housut, ne on paremmat. Okei, missä sä oot? Täällä. Äijä? No? Täällä. Missä ne? Niin, tossa. Kivimiokko, jes. Vihdoin mä sain kivimiokko. Sulla on ollut parempaa asetta. Hei. Leikistä. Lähdä... Nyt et bravlaa mua, vitu homo. Nyt et bravlaa mua. Enk? Miks se? Haluutsä kengät? Joo. Et. No minkäköhän laatuis? No eikö siis nahkakengät? Erittäin mukavat nahkakengät. Hei, tuu tän suplidrop paikalle. Näet, kun on kuollu. Mulla on sun kivimiakka, Aarots. Haluatko sä nähdä, kun mä tapa itse? Sulla on. En. Mä en todellakaan. Miks sä 71 blokkia musta? Koska mä lähdin seikkaille tänne. Aarots, nyt me voitetaan. Joo. Vittu! Se, mä en saanut. Hei, heitä mulle. Heitä se takas mulle. Mun asia, mä sain sen aloituksesta. Siinä. Hei, tee sun kitti. Miksi? Miksi sä sait pitää sun kittis? Mulla tuli Aksemän takaisin, kun laittoi ne game modit takaisin. Niin mä vaihoin. Kato mun hienoja armoja. Eiku mä otin aina sen uudelleen takaisin. Mä en muistanut. Mut hei, mulla on nyt yksi leveli, mistä on ollut mouspöytä. Ei kerrota. Koska mäkään en tiedä. Mä tiedän. Ai, kerro. Mulle. Aarot, olisiko sun mulle armori? Chattiin, missä hitossa se on. Anna. Olisiko sun mulle armori, Aarot? Itseasiassa on. Hittolainen. Saat myös tämän. Viiva. Mitä hitto? Mitä pelaaja? Mitä väliä sillä olisi, vaikka siellä olisi pelaaja, kun me ollaan 2v2 ja 2 minuutissa raja? Tossa. On onki. Vitsi, mä Supply drop, mihin se tuli? En mä tiedä. Ja jos tietäisin, mä kerron. Mä muuten just huomasin, että mä olisin voinut käyttää onkea koko ajan. Miks? Oliks sulle? Mulla on 3 onkea. Hei, tää supli on meidän vieressä. Just näin. Näitä pitääkin mennä. Teillä ei ole mitään asiaa tänne röbille. Röbille. Anta, missä se supli on? Se ei kuulu teille. Se on noitten siellä punaisen takana. Se on tuolla. Ei oo punaisen. Voin luvata. Anta, se supli on täällä. Joo, näistä on hyvä kama näistä chesteistä, mutta ei silti... Mulla on ihan sikan nahka tavalla. Oikeesti? Mistä on ollut mouse-pöytää? Nyt aatun käyttää. Joo, kohta me pelaan tän. Oh, ja se on täällä! Joo, se on siellä. Okay. No 71 blokki! No 71 blokki! Okei, ne on aika kaukaa vielä, mut... Tän riippuu vähän minne päin. Näytä kohdassa. Anta, ota se supli. En mä pääse sinne. No niin, mennään nyt tappaan ne. Okei. Ei vielä se. Hetkinen, milloin se alkaakaan? 80 sekä päästä. 80 sekä päästä. Mennään suuntaa. Aarut, tuu spävnille. Spävnille. Joo. Mennään mekin spävnille. Joo, mennään spävnille. Mä näen Aarut sen. Mulla on akse. Joo, sillä on kivimiakka. Mitkä on se teillä? Fanta, missä nää oot? Mä menin tänne paikkaan. Älä ammu. Älä tee sitä. Älä tee sitä. Fanta, plus Pauli. Don't do it! You can die. Fanta. Do it! Kohta. Do it before it lays eggs. Mä tarvii omulla housut. Itse on sama. 10 sekkaa! Hakataan se! Noni. Aarons, älä kuole, mä tuun! Mä en juokse spawni ympäri, en juoksekaan. Aloita DM. Okei. Okay. Nääh! Paska! Master! Hakka se! Sun piti hakata se! No, mulle ei oo ku tää saamarin aksemäni. Sä vois heittää sen sun kirveen sitä päin.
No varmaan. Mulla on ne kirveet tässä rivissä aika paljon. Et pois. Häivu mun elämästä, Aarots. Aarots! Mitä sä siellä teet? Tappelee munkaan. Et! Hakkaa se! Tää. Se meinas kuolla. Kiitos, sä pelastit, mut sä heitit mut just veteen. Nyt on Aarotsi. Mä sain yhden kirveen takas heille. Sieltä tulee lisää porukkaa. Apua. Tappakaa Aarotsi! Too much juice! Ei! Vantta! Vantta! Juokse, master! Juokse. Me Fanta. Mutta kuulkaa. Sori, master. Sä olit siinä. Mä sun kivimiakan! Huh. Mä olisin voinut kuolla tossa tilanteessa. Joo, kohta. Mulla lagaa ihan kauheesti. Hyvä. Kuka se sano? Aartsi. Okei. Mä niin kuolla. Tapetaan Fanta. Osapa naaratsi. Master. Hakkana on piti tulla auttamaan. Joo, tuli te auttaa Aarotsi vasta. Mä kuolen täällä, mulla on 4,5 HP. No mulla on 2. Sinä meni. Sä kuolit se. Korjaan, mulla oli 2 HP. Mitä? Kuolen sulle jäi HP, Aarots. 2. Joo, voitto! Armaan näin. Oi. Mä voitin! Pärisee, kun muuten. Se oli semmonen matsi tällä kertaa. Muistakaa myös tykätä, jos tykkäsitte, ja tilata kanava, jos et ole vielä tehneet. Nyt se olisi... Moikka moi! Tilkkaa mut!